Moikka kaikille, se olisi Leipivs Vlog täällä. Ja joo, tänään olisi vuorossa se, että mä näytän mun piirtämiä piirustuksia. Ja nämä jotkut saattaa olla vuoden takaa, tai sitten ne saattaa olla ihan tänä vuonna piirrettyä. Ja joo, siis nämä kaikki on tyyliin koira-aiheisia, tai jinga, tai hopeanuoli, tai viid-aiheisia, ja ehkä jopa orjan aiheisia. Tai sitten mun OC-aiheisia. Mut joo, pitemmittä puheitta, mennään videoon. Ja joo, ekana olisi tämmönen ihan mun sunnuntaina piirtämä tämmönen koirapiirustus, missä on mun siskon OC ja mun OC. Tämmönen minipiirustus. Sitten näitä niin järkyttävästi näitä. Tässä on yksi hopeanuolihahmo, älkää välittäkö tosta. Mut joo, tässä on tällainen pieni piirustus. Ja sitten tässä on mun kaikki mun OCt, paitsi että tän ulkonäkö on muuttunut. Että se ei ole enää ton näköinen, mutta joo. Sitten tulee yksi viid-hahmo. Tää on GB, se näkyykin tossa. Tää on ehkä jonkun vuosi sitten piirretty jo. Ei nyt ihan, mut kumminkin tällainen. Sitten te tiedätte kaikki FNAFit, te tiedätte sen, niin siinä on se Foxy, niin tällainen pikku piirustus tuli tehtyä. Mä yritin tehdä siitä sepe, mut siitä tuli pelottava ja tämä ei ole mikään paras piirustus. Että joo, tossa on yksi mun siskon OC ja tossa on mun OC. Se yrittää saada se asetta tuolta, että tää nyt ehkä oli enemmän semmoinen ei niin hyvä. Sitten tässä on taas mun OC. Se itkee, kun se saa jotain haavoja. Mä en ollut kovin hyvä piirtämään vielä siinä ajoissa. Sitten tää taistelee. Tää ei nyt ollut mikään niin hyvä. Ja toi näyttää kissalta. Se pitäisi olla koira, mut joo. Sitten tästä joskus piti tulla mun OC, mutta ei tullut. Elikkä tää hyppää niin kuin tollaiselta vuorelta toiselle vuorelle. Ja joo, tuolla joku random joki. Joo. Sitten tässä on taas tää mun kaikki OC, paitsi tässä on vähän huonompi versio. Joo. Sitten mä piirsin mun siskon OC:n ja tästä tuli hirveen läski. Mä en niin kuin kunnolla osaa piirtää sitä. Se on nyt todella pulkka, pakko sanoa. Sitten tuli tämmönen lutupiirustus FNAFista, taas Foxy. Kyllä vain. Elikkä tämä. Tossa kesti ihan sikakauan. Ja sitten tulee hopeanuoli tietysti. Toi oli oikeesti jonkun vuoden takaa, että nää jotkut piirustukset ei oo mitään niin parhaita. Ja sitten tuli mun OC, joka meinaa huppua. Ja niin kuin se vedittelisi vedessä, joten mä en tiedä, onks toi hieno. Sitten tässä on mun ja mun siskon OC jälleen. Tällainen minipiirustus. Mä en yleensä piirrä näitä hirveästi vartalettakaan, koska se on vaikeeta. Sitten tässä mun OC aseen kanssa. Joo, mä en jaksanut piirtää sen jalkoja, se näyttää vähän tyhmältä, mutta jos ottaa sen liian pois, niin näitä on ihan hieno. Ja sitten tässä on tällainen Genga-hahmo ja Tessin ja Cross. Ja mä tykkään tosta Tessinistä silleen. Sitten tässä tulee taas kaksi Genga-hahmoa. Ben on tossa ja hopeanuoli on tossa. Ja sitten mun OC, tää on todella sukkimainen. Koska tosta näkyy kappia, eli mun siskon OC. Tossa näkyy jotain random suttua. Ja joo, tässä on mun OC:ni Akiko. Ja no, mikä nää on? Yksi viid-hahmo, se on pahis siinä. Nimittäin Hogan. Joo, mutta tässä oli nää kaikki. Kesti niinkun tyylin kohta 5 minuuttia. Joten joo, mä toivon todellakin, että te tykkäsitte videosta ja sanokaa MP:t. Pitäisikö mun tehdä näitä lisää, kun mä joskus tulevaisuudessa piirtänyt enemmän piirustuksia, niin pitäisikö mun
jatkaa tällaisia piirustuksia. Että sanokaa. Mä unohdin, että täällä on vielä pari piirustusta. Ottakaa sekka. Tässä on Jykimura. Ja sitten tossa on Reikäsen silmän Blötsi ja tässä on Cashin. Ja sitten tää on joku random koira ja sitten tässä on meillä. Siinä oli nyt vihdoin ja viimein kaikki. Mut joo, jos tykkäsitte videosta, sanokaa pitäisikö mun joskus tulevaisuudessa tehdä kakkososa. Ja joo, ei mulla sitten muuta. Se olisi moikka!